Mitä? Mä pistiks myös 4 omaa säkkiin? Mitä mä voitin tän jo melkein? Ei kun 3-1, okei. Okay. Raidalliset. Okei, okay, nyt on pakko saada tää. Hyjättämään hyvä. Mitä? Mitä? Tää on maailman ennätys! Maailman nopeus ennätys nopeimmalle matsille, tai vielä oolini. Mitä? Voitinko mä ystää 4 lyönnillä? Oolinin? Mitä? Tää luulee, että mä koodaan. Oho, nyt muuten näkyy, kun joku vittu connectas tohon. Mitä? Level 137, herranjumala! Minkälä... 4 lyönnillä pussitin 11 palloa. Ok, toi on oikeesti varmaan maailman ennätys. Legit, en edes käppää.